veikkaan, että ne ajoesteet tossa oli tai tarkoitusta varten. No niin, uusi päivä. Samat kujet. Ei välttämättä ihan samat. Kello on nyt 7 aamupalalle menossa. Luvataan, että sade alkaa tossa aika aikaisin. Eli ajatus oli alun perin, että lähtis 9 aikaa ajamaan, mutta taitaa se kovin sade tulla. Kaiken lisäksi on 5 astetta lämmin. Niin ei oikein ole sellainen fiilis, että kauheata kiirettä tänään pidä aamupalalle ja vähän lepoa ja on tässä spaassa, niin luulen, että menen aamusaunaan. Täällä on hieno sauna. Täällä on ikkunat suoraan käytännössä tonne päin. Eli missä se sauna on. Tossa on yksi sauna. On isot ikkunat, näkee suoraan tonne merelle päin. Tänään siis kuitenkin tarkoitus ajella täältä Haapsalusta Kuressaareen. Alkuperäinen ajatushan oli se, että ajetaan vähän pidemmän matkan kautta. Mennään taas niitä pienempiä polkuja tai teitä. Mutta se, että jos sataa vettä aivan älyttömästi, niin siellä voi olla taas vähän liukasta. Niin kuin eilen oli kans aika liukasta, niin se on aika tuskasta ajaminen. Niin katsotaan nyt, koska tässä pääsee lähteä ja tuleeko tästä ajopäivästä vähän lyhyt. Et lähdetäänkö seuraavaan spaata kohden sitten, että vedetään tästä tämmönen muutaman päivän rentouttava spa-loma. Kelpaa se aamupala. 5. Tämän paikan aamupala oli hyvä ja oli rauhallista ja mitäs vielä. Meinasi tulla plussapisteitäkin, mutta ehkä ei sit ihan sinne asti menty. Meinaan puuttu se inkiväärisotti. Puolet eilisestä tettireitistä täällä jossain. Sitten lähdetään. Hyvä hotelli, kannattaa tulla. Kaikin puolin. Mukavia saunoja ja nyt oli vielä rauhallistakin ja siinä on pyöräilijöille vakiopaikka tuossa ovien edessä. Ainakin Itä ja siihen aina toinen kerta. Mutta siinä oli hyvä paikka ja hyvä aamupala ja se, että miten täältä kaupungista löytää pois, niin se on yleensä. Täällä on se kadut on vähän semmoisen kummallisen pieniä, yksisuuntaisia ja kaiken näköisiä, niin kyllä se sieltä varmaan tulee. Totta, toi aamuaikataulu pikkasen meni uusiksi, ei jaksanut, tuli aika kova sade niin, ja 5 astetta lämmintä ja tuuli, niin ei oikein jaksanut lähteä heti aamutuimaan. Kaiken lisäksi eiliset ajot siellä vielä vähän painaa. Mut nyt kello on nyt sitten tulee jo 12, niin tästä varmaan melko lailla suorinta reittiä. Pieni kiepsautus, mutta muuten nyt mennään ihan teitä pitkin tonne Muhuun. Siellähän sitten lautta toivottavasti jossain kohtaa odottelee. Niitä menee nyt puolen tunnin välein. Tää oli just se, että mistä no toi näyttää nyt jotain reittiä tonne, niin mennään sinne. Niin, laitetaan puolen tunnin välein mennä niitä lauttoja, niin en oo vielä ostanut tää lippuakaan valmiiksi. Kaipa se vois ostaa, mutta eipä sit varmaan. Onks tämä ei vittu, tonne saa mennä. Ei tonnekaan saa mennä. Se oli kunniakierros. Niin, lauttoja lähtee puolen tunnin välein. Niin
Nyt alkaa varmaan zoomailla tätä karttaa vähän, niin löydettäis pois täältä. Pitää päästä johonkin. Johonkin. Siinä on kaikenlaista kieltä, paitsi ei ole sitä, mitä mä itse osaan. Eli Turun murretta. Vaikka jo pian 30 vuotta onkin asunut Tampereella. Siinä on kiveä pistetty kiven päälle. Ungrun kartano Virossa on rakkauden ja tragedian muistomerkki. 1800-luvulla kreivi Ewald von Ungern-Steenberg rakastui saksalaiseen naiseen, joka ei halunnut jättää kotilinnaansa. Kreivi päätti rakentaa hänelle kopion Haapsaluun, mutta nainen kuoli ennen valmistumista. Pian sen jälkeen myös kreivi menehtyi ja linna jäi keskeneräiseksi. Nykyään Ungru on vaikuttava raunio täynnä historiaa ja unelmien varjoja. Hylätty lentokenttä. Veikkaan, että ne ajoesteet tossa oli jotain tarkoitusta varten, niin ehkä ei tää nyt jaksa leikkiä tällä kertaa. Ehkäpä lähdetään etsiä sitä lauttaa sitten. Väliltä on tällaista 7 astetta lämmintä ja vettä tulee. Aha, sieltä aletaan olemaan jo satamassa. Ei oo siis lippua, pitää käydä ihmettelemään, mistä sen saa. Sormetkin on niin jäässä, ei tässä ole mitään järkeä. Vettä tuli koko matka. Tosta oli yllättävän pitkä matka, 70 kilsaa. 80 kilsaa. Koko matka vettä. Nyt alkoi tulee jo vähän sinistä taivasta. Niin mä kyllä vähän kattelinkin, että se voi olla, että kun pääsee Saarenmaalle, niin ei vettä pitäisi tulla, mutta voipi olla liukas taas. Paalupaikka. Tämän päivän ensimmäiset sorat. Katsotaan millaista reittiä ajetaan nyt ainakin jonkun aikaa tätä Saarenmaan tettiä. Otetaan tosta riderit ja lähdetään ajaa. Sen verran vilponenkin on, että parempi päästä vähän erilaisiin maastoihin, ettei tarvitse tuossa maantiellä ajella.
täällä ihan eri tavalla saa ajaa. Mutta taas ei tiedä mitä on edessä. Mitä upottavia pätkiä, ne ei ole kyllä ollenkaan mun suosikkeja. Hiekka menee vielä ja hiekkatiet tietenkin ja kaikki. Tässä on mutavellia ja varsinkin sellaista, että ei oikein tiedä kuinka syvälle ja kuinka jumiin uppoo, niin ne on vähän sellaisia raskaita. En mä tätä sieltä ikinä tuu pois saamaan, jos tää sinne uppoo. Kovin se sinne haluaisi meidät viedä. Käydään nyt vilaseen. Katsotaan hetken matkaa viemään. Minkälaista? Ollaanko me reitillä? Erikoista reittiä ainakin on kaverit vetänyt. Kyllähän toi kepsi nyt näyttäisi, että ollaan jälkiäkin. Mun saari. Onks tää saari? On kai. Täällä on joku paikka. Ei pysähdytä sen enempää. Olipahan äsken taas pätkä. Joka paikkaa sitä itses pitää lätkiä. Nyt on kuraasit peilit täynnä ja kaikki paikat. Oli taas pikkasen upottavaa. Ei jaksanut edes lähteä kuvailemaan, kun jännitti, että pääseekö sieltä ikinä pois. Kyllä sieltä sitten pääsi, mutta aika kovat lämmöt tuli. No, nyt saa vedellä sitten Vakkarin kanssa hetken aikaa. Ja siinä on majakka. Ajat tänne kärkeen ja sitten huomaat, että on yksityisalueen kyltit ja kaikki paikat on kiinni ja remontissa. Niin ehkä se on kesällä sitten joku kesä kunnossa ja auki. Ruosteen raiskamo. Liaju on joka paikassa. Niin paljon tullut vettä. Raskasta ajella, kun etupää vaeltelee. Viikinkikylä. Vaan tämmöisen aikaan kun ajelee täällä, niin kaikki paikat on kiinni.
Sääretukan majakka sijaitsee Saarenmaan etelärannikolla Rannakylan kylässä noin 18 kilometriä Kuressaaresta itään. Se rakennettiin vuonna 1954 betonista ja sen korkeus on 15 metriä. Majakka toimii edelleen navigointiapuna ja on suosittu vierailukohde erityisesti valokuvauksen ja rannikon luonnonystävien keskuudessa. Sen ympäristö tarjoaa rauhallisia kävelyreittejä ja kauniita merimaisemia. Kaalin kraateri on yksi Euroopan vaikuttavimmista meteoriittikraatereista, sijaiten Saarenmaan saarella Virossa noin 18 kilometriä Kuressaaresta. Se on ainoa tunnettu meteoriittikraateri, joka on syntynyt tiheästi asutulle alueelle esihistoriallisella ajalla. Noin 4000 vuotta sitten suuri rautameteoriitti syöksyi ilmakehään ja hajosi 5-10 kilometrin korkeudessa useiksi paloiksi. Suurin kappale aiheutti 110 metriä leveän ja 22 metriä syvän pääkraaterin, joka tunnetaan nykyään nimellä Kaalijärvi. Törmäyksen energia vastasi pientä ydinräjähdystä, tuhoten ympäröivän metsän ja mahdollisesti vaikuttaen alueen asutukseen. Nykyään Kaali on suosittu matkailukohde. Alueella on opastuskeskus, joka esittelee kraaterin historiaa ja meteoriittitörmäyksiä. Kraateri on helposti saavutettavissa ja tarjoaa ainutlaatuisen näkymän muinaiseen luonnonkatastrofiin. Sinu kiirus, minu kiirus, 20. Tää aika erikoisesta paikasta se mun toi kyllä, mut tästä ihan saa ja kello 6. Ajopäivä saa olla siinä. Tänään Kinnon Spa. Pääsee tänään saunaan. Myöskin. Toki mä oon tänään ollut jo saunassa aamulla. Kyllähän sitä jaksa saunoa. Vasemmalle ja siellä on ajokielto. Me käännytään vasemmalle. No niin, taas ollaan näissä paikoissa saappaasta vedet sisälle.